No niin, mä oon sheriffi ja mä oon nyt tuot pyörittänyt tämän firman vuonna 1994 lähtien. Tervehdys. Se on pastori Johan Savola ja tänään paluu Tuusulaan. Nimittäin olin 2017, jos oikein muistan, 18kin vielä Tuusulassa rippikoulutyön pappina ja muutenkin. Ja silloin tuli tutustuttua ravintolaan nimeltä Sheriff. Se on täällä Kellokoskella, Kellokosken sairaalan vieressä. Tällä videolla haluan esitellä teille tämän ravintolan. Niin, ja se piti sanomani, että tämä video on hashtag not sponsored, eli ruoan maksoin itse ja en saa mitään korvasta tämän videon tuottamisesta. Ravintolahan sijaitsee tämän Koskikello-nimisen kelloseppä-liikkeen vieressä. Ja itse olen siellä myös kelloni korjauttanut, eli pattereita vaihtanut. Ja myöskin kun kellon ranteesta lähti joskus semmoinen pultti pois, niin hän oli ainoa täällä päin, joka pystyi kyseisen kellon laittamaan kuntoon. Eli samalla kun tulet syömään, niin varmaan ainakin batterivaihto onnistuu sinä aikana. Ja en tiedä pidemmistä hommista, siitä kannattaa neuvotella sitten kellosepän itsensä kanssa. Kiitos. Ota nyt tuota sun hieno annoskuva. Joo. Ole hyvä. Kiitos. Tosiaankin olin Tuusulassa töissä 2017. Ja silloin kyselin sitten paikallisilta nuorilta, että onko mitään hyviä vinkkejä ravintolaan. Ja kaikki systemaattisesti sanoivat, että Sheriffiin kannattaa tulla kokeilemaan. Ja sinne sitten tulin kokeilemaan ja siitä lähtien olen sitten jo siukankin täällä päin, olen aikaa viettänyt tullut Sheriffiin syömään. Sen verran riparilaisilta jos kysyy, että missä on hyvä kebabbi, niin siihen ei välttämättä kannata luottaa, mutta tämä ehdotus ravintola käynnistä oli kyllä erinomainen, että suosittelen tulemaan Sheriffiin Kellokoskella. Kyseisessä annoksessa on siis tuplapihvi lohkoperunoilla ja tämä talon valkosipulikastike varsinkin on erinomainen setti tähän näin. Ja joka ainoa kerta kun mä täällä käyn, niin liha on aina niin kuin viimeisen päälle pehmeätä. Ei ole mitään jänteitä, että tavara on loistavaa mitä täällä tarjoilla. No niin, se on täytetty ja sitten kohti auringonlaskua. Kiitos kun katsoit tämän videon. Pistä peukkua jos tykkäsit ja alapeukkua jos et tykännyt. Ja pistä video jakoon, jos haluat saada muitakin ihmisiä hyvän ruuan pariin. Pistä kommenttikenttään myös, jos olet käynyt Sheriffissä ja mitä tykkäsit. Ja ehdota mulle myös jotain toista ravintolaa, minkä voisin mahdollisesti käydä testaamassa. Kiitos. Moi. Tervetuloa ravintola Sheriff Siana. Ravintola Sheriff.